Siunattua adventin aikaa ja Jumalan rauhaa. Tässä alkaa pyhä koulu ja siunaamme vielä pyhäkoulun ja sen vetäjän Tanjan. Herra, kiitos siitä, että saamme pitää tässä seurakunnassa pyhäkoulua. Kiitos, että siunaat tämän päivän pyhäkoulun. Siunaat Tanjan ja näitä lapsia, jotka sinne menevät, Herra. Saamme jättää tämän kallisarvoisen työn sinun pyhiin käsisi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitämme alkusanoista ja lauluista. Niistä on hyvä jatkaa eteenpäin. Tiedätkö, kuinka monta Aadamia Raamatusta löytyy? Tämä on retorinen kysymys. Siihen ei tarvitse vastata muuta kuin korkeintaan mielessään. Raamatusta löytyy kaikkiaan 3 Aadamia. Sinä voit yllättyä tästä ja ajatella, että no, eikö niitä Aadameita ollut vain 1? Ei, niitä on enemmän. 2 näistä Aadameista on persoonia ja 1 on paikkakunta, joka sijaitsi aikoinaan Jordanin laaksossa. Ja siitä kerrotaan Joosuan kirjassa. Tänään ajattelin puhua teille näistä 2 ensimmäisestä Aadamista. Näillä molemmilla on paljon vaikutusta meidän elämäämme. Vaikutusta siihen, miten meidän pyhityselämämme kehittyy. Vaikutusta siihen, miten me pääsemme uskon elämässämme eteenpäin. Voidaan itse asiassa sanoa, että meissä on käynnissä koko ajan ikään kuin 2 Aadamin taistelu. Ja nyt luemme Jumalan sanaa ensimmäisen korinttilaiskirjeen 15. luvusta ja jakeesta 45 eteenpäin Jeesuksen nimessä. Niin on myös kirjoitettu, ensimmäisestä ihmisestä Aadamista tuli elävä sielu, viimeisestä Aadamista tuli eläväksi tekevä henki. Mutta mikä on hengellistä, se ei ole ensimmäinen, vaan se mikä on sielullista on ensimmäinen, sitten on se mikä on hengellistä. Ensimmäinen ihminen oli maasta, maallinen. Toinen ihminen on taivaasta. Minkä kaltainen maallinen oli, sen kaltaisia ovat myös maalliset. Ja minkä kaltainen taivaallinen on, sen kaltaisia ovat myös taivaalliset. Ja niin kuin meissä on ollut maallisen kuva, niin meissä on myös oleva taivaallisen kuva. Tämä ensimmäisen korinttilaiskirjeen 15. luku tunnetaan ylösnousemuksen lukuna. Siinä meille Paavali kertoo Kristuksen ylösnousemuksesta ja osoittaa, että me kaikki, jotka olemme uskossa kuolleet, saamme nousta eränä päivänä. Itse asiassa tämä ylösnousemus koskee kaikkia, sekä vanhurskaita että vääriä. Danielin kirjassa sanotaan, että monet maan tomussa makavista nousevat, toiset iankaikkiseen elämään. Toiset häpeään ja iankaikkiseen kauhistukseen. Lukemamme tekstin alussa Paavali sanoi, niin on myös kirjoitettu. Paavali oli mies, joka uskoi kirjoituksiin. Mies, joka siteerasi kirjoituksia. Tiedätkö, että Uudessa testamentissa on noin 300 suoraa lainausta Vanhasta testamentista – ja jopa 1000 viittauksia Vanhaan testamenttiin. Vanha testamentti oli Jeesuksen raamattu. Se oli opetuslasten raamattu ja se oli Paavalinkin raamattu ennen kuin Uuden testamentin kirjat ja kaanon koottiin. Niin on myös kirjoitettu. On tärkeää tietää, mitä on kirjoitettu. On tärkeää uskoa, mitä on kirjoitettu. Ja mitä sitten on kirjoitettu? Paavali palaa sinne aivan alkuun, Mooseksen ensimmäisen kirjan 2 lukuun. Siellä sanotaan, ensimmäisestä ihmisestä Aadamista tuli elävä sielu. Ajatellaan tätä ensimmäistä Aadamia.
Jumala teki hänet luomistyönsä kruununa viimeisenä luomispäivänään. Silloin syntyi Aadam ja Eeva. Ja Jumala teki jotain aivan poikkeuksellista, jotain sellaista, jota ei mainita yhdenkään muun lajin kohdalla. Jumala puhalsi elämän hengen. Ja ihmisestä tuli elävä sielu. Kun luet Raamattua, sinä tiedät, kuka oli ensimmäinen ihminen. Se oli Aadam. Aadam on hebrea ja se tarkoittaa ihmistä. Jos sinä alat kuunnella tiedettä, sinä et kyllä varmasti saa ikinä selville, kuka oli ensimmäinen ihminen. Minä arvostan tiedettä, sillä on oma paikkansa, mutta minä en arvosta tieteen maailman selitystä. Jos ottaisin sen tässä pienessä pähkinänkuoressa, niin kuin olen sen käsittänyt, se kuuluu seuraavalla tavalla. Maailmankaikkeus syntyi noin 14 miljardia vuotta sitten. Tämä planeetta, jolla me elämme, syntyi noin 4,5 miljardia vuotta sitten. Siellä oli alkuliemi, joka kiehui ja kuohui ja kohisi, ja siitä hiljalleen sitten lähti tulemaan elämä. Elämä siinä muodossa, minkä me nyt näemme kaikessa suunnattomassa rikkaudessaan eri maanosissa. 10 miljoonaa vuotta sitten tällä planeetalla eli herroiksi eräs apinalaji. Ja tieteen selityksen mukaan tästä apinalajista haarautui simpanssien linja ja ihmisen linja. Vuosimiljoonia ne vaihtoivat geenejä keskenään ja sitten ne linjat eriytyivät lopullisesti. Syntyi ihmisen linja ja siinähän oli vaikka mitä. Siinä oli apina-ihmistä, siinä oli etelän apinaa, siinä oli esi-ihmistä, siinä oli pysty-ihmistä. Siinä oli Heidelbergin ihmistä, siinä oli Cro-Magnonin ihmistä, siinä oli luola-ihmistä, siinä oli Neandertalin ihmistä. Ja siinä oli myöskin paljon huijauksia. Tiede ei mielellään puhu tästä, mutta siinä oli paljon huijauksia. Siellä oli Piltdownin ihminen, siellä oli Jaavan ihminen, siellä oli Pekingin ihminen, siellä oli Nebraskan ihminen. Kaikki ne olivat huijauksia. Eräskin henkilö löysi sian hampaan ja päätettiin osoittaa, että tämähän muuten on sitten meidän esi-isämme hammas. Eräs taiteilija piirsi oikein kuvan siitä hampaan kantajasta ja vielä perheen sen ympärille, mutta se oli pelkkää huijausta. Tästä ei mielellään puhuta, mutta näin nämä asiat ovat menneet. Tiede ei voi koskaan osoittaa meille, kuka oli ensimmäinen ihminen. Tiede ei voi kertoa edes sitä, mikä ihmisen alalajeista oli sitten niin kuin se ensimmäisten ihmisten joukko. Mutta kun me luemme Raamattua, niin meistä tulee yhtäkkiä paljon viisaampia. Meistä tulee viisaita. Me tiedämme, kuka oli ensimmäinen ihminen. Hän oli Aadam ja hänen puolisonsa Eeva. Aadam oli ensimmäinen ihminen ja hänestä tuli elävä sielu. Mitä tarkoittaa elävä sielu? Raamattu käyttää sanaa sielu hyvin monikerroksisissa merkityksissä. Se voi puhua ihmisestä sieluna ihan kokonaisuutena. Mekin käytämme joskus sellaisia ilmaisuja. Me sanomme, että ei siellä ollut ristin sielua. Mitähän sekin muuten tarkoittaa? Ristin sielua. Sielu kuvaa meidän ikuisuusolemustamme. Ilmestyskirjassa sanotaan, että alttarin alla olivat niiden sielut, jotka oli tapettu Jeesuksen nimen tähden. Tai sitten se tarkoittaa meidän tunne ja tahto ja järki elämäämme. Meillä on sellainen elämä, jota ei ole millään muulla lajilla tässä maailmassa. Me olemme ainutlaatuisia, koska meidät luotiin Jumalan kuviksi. Niin kuin Aadam, niin mekin olemme Jumalan kuva, vaikka turmeltuneenakin. Aadamista tuli elävä sielu. Hänessä oli kappale Jumalaa. On vaikea ajatella ihmistä, joka ei tiennyt synnistä mitään. Mies ja nainen, jotka olivat täydellisiä, jotka elivät rikkoutumattomassa yhteydessä Jumalan kanssa, jotka joka ilta seurustelivat Jumalan kanssa. Aadam ei kuitenkaan ollut Jumala. Vaikka tällaistakin opetusta jossain päin joskus kuulee,
ei pieni eikä suuri Jumala. Aadam ei ollut superolento, ei superihminen, ei yli-ihminen, tällaistakin joskus kuulee. Eräs hyvin tunnettu yhdysvaltalainen megajulistaja, jonka nimeä nyt häveliäisyyssyistä viitsi mainita. Hän vieraili esimerkiksi Helsingissä vuonna 1989 toukokuussa. Olimme siellä Jarin kanssa. Tämä julistaja kertoi 90-luvulla, että Aadam oli superolento. Hän lensi avaruuteen, hän kävi kuussa, hän oli ensimmäinen ihminen, joka kävi kuussa. Ja muuta vastaavaa. Tämä julistaja ylpeili myöskin sillä, että hän ei ole käynyt mitään raamattukoulua. Hän on itse opiskellut Jumalan sana ja Pyhä Henki on opettanut häntä. Tässä me näemme, että ei ole ehkä ihan järkevää mennä tällä tavalla pelkästään, vaan kyllä tuokin mies olisi tarvinnut ehkä jonkinlaisen tutkinnon jostain raamattukoulusta, raamattuopistosta tai instituutista. Olisi voinut olla hyötyä. Ei teologia ole pahasta. Tulee vähemmän villejä ajatuksia, epäraamatullisia, ulkoraamatullisia ajatuksia. Mutta hänellä oli tällainen käsitys ja sehän meni täydestä moniin kristittyihin. Siellä se Aadam lenteli ylimaallisena olentona. Ei. Raamattu sanoo täällä myöhemmin, että ensimmäinen ihminen oli maasta, maallinen. Hänet oli sidottu tälle planeetalle niin kuin meidätkin. Painovoima piti hänet täällä. Hän eli ihmisen elämää vaikkakin paratiisissa ja vaikkakin synnittömänä. Hänet oli tehty, ei jostain taivaan tähtisumusta tai jalometalleista, vaan maantomusta. Ja kyllä me sen huomaamme, että meidätkin on tehty maantomusta. Maasta sinä olet tullut, maaksi pitää sinun jälleen tuleman. Ne sanat luetaan kohta erään meidän seurakuntalaisemme kohdalla. Ajatus siitä, että Aadam oli maallinen, sisältää minun teologiassani toisenkin ulottuvuuden. Se viittaa siihen, että Aadam lankesi syntiin. Hänestä tuli monessa mielessä maallinen olento. Maallinen, lihallinen, luonnollinen, jopa kadotettu. Hänelle sanottiin, älä syö siitä puusta, muuten kuolemalla kuolet, ja hän todella koki tämän kuolemalla kuolemisen. Ensin se sisäinen yhteys Jumalaan katkesi, ehkä sitä voitaisiin sanoa sielun kuolemaksi. Sielun kuolemaksi. Se liekki, joka paloi hänen sisimmässään, se sammui. Raamattu sanoo, että se sielu, joka syntiä tekee, sen on kuoltava. Se ei tarkoita tyhjiin menemistä, niin kuin Jehovan todistajat opettavat. Se tarkoittaa vain, että yhteys Jumalaan katkeaa. Ja sitten lopulta sielu kokee iankaikkisen kuoleman, eli ikuisen eron elävästä Jumalasta. Elämän henki Aadamissa ja Eevassa sammui. Roomalaiskirjeen 5. luvussa jakeessa 12 sanotaan tällä tavalla. Sen tähden niin kuin yhden ihmisen kautta synti tuli maailmaan ja synnin kautta kuolema, niin kuolema on tullut kaikkien ihmisten osaksi, koska kaikki ovat syntiä tehneet. Ihmiseen tuli kuolio. Elävä henki hänessä meni ikään kuin kuolioon, uinuvaan tilaan, yhteys Jumalaan katkesi. Ja me olemme tänä päivänä kaikki osallisia tästä maallisesta puolesta. Ensimmäinen ihminen oli maasta maallinen ja me synnymme ikään kuin maallisina ihmisinä tänne. Luther sanoi aikoinaan, että jokainen ihminen syntyy selkä Jumalaan päin, ja se on totta. Meillä ei ole sitä yhteyttä, koska me olemme Aadamin jälkeläisiä, ja kuolema on tullut meidänkin osaksemme. Joskus puhutaan perisynnistä, se on tietysti hiukan huono käsite. Minä käyttäisin mieluummin nimeä alkusynti, se on meidän geeneissämme, se on meidän olemuksessamme. Ja tiedätkö mitä, se pysyy meissä vielä senkin jälkeen, kun me olemme tulleet uskoon. Meissä on se synnin luonto.
aadamilainen luonto, meissä on se maallisen kuva. Jokaisessa meissä maallisen kuva. Onneksi Jumala lähetti tähän maailmaan viimeisen Aadamin. Hän ei pysähtynyt siihen ensimmäiseen Aadamiin, vaan hän lähetti viimeisen Aadamin. Huomaa, ei toista Aadamia. Tämä on tekninen termi, mutta puhuu paljon. Viimeinen Aadam. Tämä tarkoittaa sitä, että kun Jeesus tuli tähän maailmaan, ja sitähän me muistelemme tässä ehtoollisjuhlassa, hän laittoi ikään kuin pisteen aadamilaiselle sukukunnalle. Ei pilkkua, ei puolipistettä, ei kaksoispistettä, ei kolmea pistettä jatkuu, vaan pisteen. Lause päättyy pisteeseen. Tarina päättyy pisteeseen. Piste. Ja Kristus laittoi tälle aadamilaiselle sukukunnalle pisteen kuolemassaan ja ylösnousemuksessaan. Hän aloitti uuden, sanoisinko, ihmisrodun, uuden sukukunnan itsessään. No se ei tarkoita sitä, että me nyt olisimme jotenkin niin valtavan ihmeellisiä tai me olisimme jotain ylimyksiä tai muuta vastaavaa. Ei, mutta me olemme kuitenkin uskovina uuden sukukunnan, uuden rodun edustajia. Meissä on uskoon tulon kautta viimeisen Aadamin kuva. Jeesus tuli tähän maailmaan ja hän onnistui kaikessa siinä, missä ensimmäinen Aadam epäonnistui. Hän juoksi sen juoksun, jota ensimmäinen Aadam ei pystynyt juoksemaan. Hän meni läpi tämän elämän ja meni voittajana. Hän pääsi sen elämänpuun luokse, jonne Aadam ei koskaan syntiin lankeemuksensa vuoksi päässyt. Häntä kiusattiin, häntä piinattiin. Saatana kävi hänen kimppuunsa ja yritti langettaa hänet syntiin, mutta ei missään tilanteessa onnistunut hänen kohdallaan. Aadam langetettiin, mutta tämä viimeinen Aadam ei langennut syntiin. Hänestä ei löytynyt mitään rikkomusta. Häntä kutsutaan täällä myöskin toiseksi ihmiseksi. Minusta se on valtavan hieno ilmaisu. Oli ensimmäinen ihminen. Hän oli tuollainen, varsinkin syntiin lankeemuksen jälkeen. Ja sitten tuli toinen ihminen. Ja hän oli tällainen. Hän oli Kristus. Itsessään ihminen, mutta samassa myös Jumala. Hänen alkunsa ei ollut tästä maasta, vaan se oli taivaasta. Toinen ihminen on taivaasta. Johanneksen evankeliumin 3. luvussa ja jakeessa 31 sanotaan näin. Hän, joka ylhäältä tulee, on yli kaikkien. Joka on syntyisin maasta, se on maasta, ja maasta on, mitä hän puhuu. Hän, joka taivaasta tulee, on yli kaikkien. Se, joka on maasta, se on maasta. Se ei pääse nousemaan, vaikka kuinka hyppäisi, se vain pysyy siinä maassa. Hän on maasta, hän on maallinen ja hän puhuu niin kuin maallinen puhuu. Mutta sitten tuli toinen ihminen, tuli viimeinen Aadam, joka tuli taivaasta. Hän on yli kaikkien. Kristus on ylitse kaikkien. Hän puhui meille taivaallisista. Hän opetti meille taivaallisista. Ja hän tuli tuomaan meihin taivaallisen kuvan. Taivaallisen kuvan. On oleva taivaallisen kuva. Se ei nyt viittaa pelkästään johonkin ylösnousemukseen, jossa me saamme jättää kaiken vanhan taaksemme, vaan se viittaa myöskin siihen, että kun me tulemme uskoon, niin meihin laitetaan taivaallisen kuva. Meissä on kaksi kuvaa, maallisen kuva ja taivaallisen kuva. Kaksi kuvaa. Kumman kuvan ihmiset meissä näkevät?
Kristus täytti ristillä kaikki Jumalan vaatimukset. Hänessä Jumalan vanhurskaus tuli täysin täytettyä. Hän kärsi, hän kuoli ja hän nousi ylös, niin kuin tässä ensimmäisen korinttilaiskirjeen 15. luvussa Paavali seikkaperäisesti kertoo. Raamattu sanoi, että hänestä tuli myöskin eläväksi tekevä henki. Ensimmäisestä Aadamista tuli elävä sielu, viimeisestä Aadamista tuli eläväksi tekevä henki. Hän antaa Jumalan puhalluksen meihin. Aivan niin kuin siellä paratiisissa Jumala puhalsi ensimmäisen ihmisen sieraimiin elämän hengen. Samalla tavalla Kristus puhaltaa meihin elämän hengen. Muistatteko, mitä Jeesus teki ylösnousemuksensa jälkeen? Hän puhalsi opetuslastensa päälle ja sanoi, ottakaa pyhä henki. Minä en tiedä, mitä siinä tapahtui, mutta jotain suurta siinä täytyy tapahtua. Eläväksi tekevä henki. Hän antaa meille elämän. Toisen korinttilaiskirjan 5. luvussa jakeessa 17 sanotaan, jos joku on Kristuksessa, niin hän on uusi luomus. Se, mikä on vanha, on kadonnut. Katso, uusi on sijaan tullut. Joskus me ajattelemme, että se vanha tarkoittaa meidän vanhaa synnillistä luontoamme, sitä maallisen kuvaa meissä. Kumpa tarkoittaisikin, mutta kun ei tarkoita. Se vanha on entinen elämä, historiamme. Se on vanhaa, se häviää. Jumala pyyhkii sen pois. Uusi tulee tilalle. Tulee uusi luomus. Raamattu antaa suuren painoarvon uudelle luomukselle. Se sanoo muun muassa näin. Ei ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus ole mitään, vaan uusi luomus. Kuinka paljon Jumala arvostaa meissä olevaa uutta luomusta, joka on alusta loppuun saakka Kristuksen työ meissä. Sinun pelastuksessasi ei ole nyt niinkään kyse siitä, että kuinka paljon sinä pystyt elämään Jumalalle. Ei siitä ole kysymys itse asiassa ollenkaan. Eikä edes siitä, että kuinka paljon se vanha luomus sinussa nyt on esillä. Vaan kysymys on siitä, että kun sinä uskot Kristukseen, sinä olet uusi luomus, sinä olet pelastettu. Tässäkin tilaisuudessa sinä olet pelastettu, sinä olet saanut syntisi anteeksi ja iankaikkisen elämän. Sinä pysyt Kristuksen turvallisissa käsissä, vaikka olisit itsessäsi huono ja heikko ja epäonnistunut ja jopa langennut. Se maallisen kuva meissä, se vetää meitä. Ero Jumalasta, mutta se taivaallisen kuva yhdistää meitä Jumalaan. Kristuksesta tuli eläväksi tekevä henki. Vanha ihminen pysyy meissä niin kauan kuin me olemme tässä ruumiissa, mutta meissä on myös uusi luomus ja annetaan sille uudelle luomukselle se arvo, mikä sille kuuluu. Olet uudesti syntynyt, olet pelastettu. Et omista ansioistasi, vaan yksin Kristuksen armosta, uskon tähden. Se on lahja, täydellinen lahja. Monet meistä tarvitsemme Kristusta edelleen eläväksi tekevänä henkenä. Joskus saattaa käydä niin, että se elämän liekki siellä lepattaa hiljaa. Sinä olet ehkä joskus sytyttänyt pesää ja sinä olet ajatellut, että tosiaan hän lähti hyvin. Siellä loimuavat liekit, mutta sitten kun katsot vähän ajan kuluttua, näet, että eihän siellä ole kuin ihan pikkuinen liekki ja hiillosta. Tämä tuli sammuu. Meillekin voi käydä uskon elämässämme niin, ellei Kristus pääse puhaltamaan meihin uutta tulta. Jos sinä puhallat sinne pesään, niin sinä voit saada sen tulen leimahtamaan. Kristus haluaa puhaltaa meihin tänä päivänä. Me tarvitsemme eläväksi tekevää henkeä. Jokaisessa seurakunnassa on joukko ihmisiä, jotka aivan erityisen paljon tarvitsevat eläväksi tekevää henkeä. Sardeen seurakunnalle sanottiin, että siellä oli ihmisiä, jotka olivat kuolemaisillaan, vahvista heitä.
Me tarvitsemme Pyhän Hengen voimaa. Me tarvitsemme elämää. Jos sinun elämäsi tuntuu tänä päivänä yksitoikkoiselta, jos se tuntuu väsähtäneeltä, jos se tuntuu mitään sanomattomalta, jos näyttää siltä, että hengellinen elämä tai seurakunta ei anna sinulle mitään, sinä tarvitset Kristusta eläväksi tekevänä henkenä. Hän haluaa sytyttää meitä. Meissä on kahden Aadamin taistelu. Kahden Aadamin taistelu. Meissä on lihan taistelu henkeä vastaan ja hengen taistelu lihaa vastaan, niin kuin Galatalaiskirjan 5. luvussa sanotaan. Meissä oleva maallisen kuva taistelee meissä olevaa hengellisen kuvaa vastaan. Kristushan on tietysti aina voittaja, ei siitä ole hetkenkään epäselvyyttä, mutta me voimme itse vaikuttaa siihen, että pääseekö Kristus ja hänen kuvansa meissä uskon elämässämme voitolle. Pääseekö hän näkyviin? Että kun minä kuljen tuolla jossain tai keskustelen uskovien kanssa, minussa nähdään taivaallisen kuva, ei maallisen kuvaa. Minun ei varmaan tarvitse selittää, millainen näkymä tulee maallisen kuvasta. Eikä minun tarvitse selittää, millainen näkymä tulee taivaallisen kuvasta. Taivaallisen kuvassa on Kristuksen tuoksu. Maallisen kuvassa on joku muu haju. Kuinka moni teistä muistaa sidostesukkamainoksen takavuosikymmeniltä? Joku muistaa. No minä terästän niiden muistia, jotka eivät ehkä muista tai eivät tiedä tästä mitään. Siinähän oli kaksi terrieriä, musta ja valkoinen, ja ne repivät välissään olevaa sukkaa. Ja alla oli jonkinlainen teksti, miesten sidostesukka kestää. Meissä on vähän samanlainen taistelu menossa. Ei se aina ole niin aktiivinen, mutta toisinaan se yltyy elämässämme. On hyvän voimat, on pahan voimat. On valkoinen, on musta, ja ne kamppailevat meistä vielä uskovinakin. Että jos jollekin tulee yllätyksenä se, että uskovaiset eivät ole enkeleitä, niin me emme ole. Meissä käy jatkuva taistelu, lihan taistelu henkeä vastaan. Ja joskus se voi olla repivää. Sidostesukka saattaa kestää, mutta kestääkö aina ihminen? Se voi olla repivää. Se voi olla todella haavoittavaa. Mutta niin kauan kuin sinä käännyt sen hyvän voiman Kristuksen puoleen, niin sinä varmasti hänen kanssaan voitat tämän taistelun. Kauan sitten Appalakkien vuoristossa oli mies, jolla oli paljon koiria. Hän järjesti, se oli siihen aikaan vielä sallittua, niin sanottuja koiratappeluja, joihin liittyi vedonlyöntiä. Tuo mies kulki kylästä kylään ja kaupungista kaupunkiin koiriensa kanssa. Hän löi vetoa asukkaiden kanssa, mikä koira milloinkin voittaa sen ottelun. Ja aina hän osui oikeaan. Aina. Erään kerran joku ihmetteli, miten ihmeessä sinä aina tiedät, mikä koira voittaa. Sillä eihän aina sama koira voita. Vai joskus voi voittaa se koira, mikä hävisi viimeksi. Miten sinä tiedät tämän? Appalakkien mies paljasti salaisuutensa. Jos minä haluan, että tämä koira voittaa, ja hän rapsutti vieressään olevaa suurta koiraa, minä annan sille hyvää ravintoa ennen ottelua. Ja sitten hän osoitti toista koiraa ja sanoi, jos minä tahdon, että tämä koira häviää, niin minä pidän sitä enemmän tai vähemmän nälässä tietyn ajan. Siitä minä tiedän, mikä koira voittaa. Mies huijasi ihmisiä ja voitti suuria määriä vedonlyönnissä. Tiedätkö, että tämä pätee aika hyvin myöskin meidän uskon elämäämme? Kumpaa sinä ruokit,
vanhaa luomusta vai uutta luomusta? Kummalle sinä annat enemmän huomiota, ensimmäiselle Aadamille vai viimeiselle Aadamille? Kumpi on sinulle tärkeämpi? Ensimmäinen ihminen vai toinen ihminen? Jos tahdot elää voittoisaa elämää Kristuksessa, osoita huomiota viimeiselle Aadamille, Kristukselle. Laita sivuun ensimmäinen Aadam, syntinen luonto sinussa. Joskus me saatamme vihata tätä omaa ruumistamme. Me voimme vihata sitä sen tähden, että sitä kolottaa. Ja me koemme, että se houkuttelee meitä syntiin. Ruumishan ei itsessään ole paha. Ruumis on Jumalan luomana kotelo, jossa me olemme. Gnostilaisuus opetti aikoinaan, että ruumis on paha asia, se on huono asia. Ja vaikka ihminen ruumiillaan tekisi syntiä, niin se ei saastuta hänen henkeään. No se oli harhaoppia, ja se on sitä tänäkin päivänä. Ruumis ei itsessään ole paha. Vanha luonto, liha, se on paha. Eräs mies sanoi joskus, että kun minä kerran tästä ruumiistani erkanen, minä vielä viimeiseksi lähtiessäni potkaisen sitä. No se on turhaa, koska ei se ruumis itsessään ole se paha. Ei se ole se ongelma, vaan se syntinen luonto, se maallisen kuva meissä. Ensimmäinen Aadam, meidän langennut luontomme, haluaa aina olla ensimmäinen. Se pyrkii aina etualalle, se haluaa aina olla esillä. Mutta painetaan se ensimmäinen Aadam viimeiseksi. Painetaan se ristille, jonne se kuuluukin. Ja annetaan sen viimeisen Aadamin tulla ensimmäiseksi. Viimeinen tulee ensimmäiseksi. Ja kun sinä pidät Kristuksen ensimmäisenä elämässäsi, minä uskon, että sinä voit elää tyydyttävää ja voittoisaa uskon elämää. Rukoilemme. Herra, me kiitämme sinua tästä kalliista päivästä. Kiitämme adventin ajasta. Kiitämme siitä, että olemme saaneet tulla seurakuntana yhteen. Sinä näet meidän mahdolliset taistelumme. Jokaisella on omansa, yhdellä yhdenlaiset, toisella toisenlaiset. Kiitos siitä, että me saamme tänään armosta, sinun suuren rakkautesi tähden, vaillinaisina tulla sinun eteesi, tulla pyhälle aterialle. Saamme anteeksi antamuksesi, saamme veresi puhdistuksen. Me kiitämme siitä, että sinä peset meitä kaikkia tässä verelläsi, kun me tutkimme itseämme, me tutkimme, kuinka paljon meissä on sitä maallisen kuvaa ja kuinka paljon sitä taivaallisen kuvaa. Herra, anna meidän laittaa se maallisen kuva niin sivuun kuin voimme ja anna sen taivaallisen tulla sieltä näkyviin. Kiitos siitä, että kysymys ei kuitenkaan missään tapauksessa ole meidän hyvyydestämme eikä meidän ansioistamme eikä meidän pyhittyneisyydestämme eikä kasvaneisuudestamme, vaan kysymys on sinusta, Kristus, sinun rakkaudestasi, sinun armostasi meitä kohtaan. Se tekee meidät kaikki uskon kautta, armon kautta kelvollisiksi, kun me seuraamme sinua ja koetamme elää sinulle. Että meillä on se mieli, että me tulemme sinun jäljessäsi, Herra, ja seuraamme sinua loppuun saakka. Kiitos sinulle, pyhässä nimessäsi. Amen.